Mä oon nyt viettänyt muutaman päivän Toilassa ja seuraavaksi mä oon koditon viikon. Ei vaan mä siis nukun mun kahden kaverin sohvalla tän viikon. Ja en mä tiedä, mä jotenkin ajattelin, että tässä on niin hyvää tämmöstä clickbait-mahdollisuutta, että on koditon viikon. Niin en mä tiedä, mulla on vaan sellainen fiilis, mä haluan vaan dokumentoida mun elämää. Se inspiroi nyt tällä hetkellä tosi hyvin, niin sitä aion tehdä. Joten joo, tervetuloa seuraamaan mun viikkoa kodittomana. Pakko päivittää, että siis mä olin vaan siis pari päivää mun porukoilla, niin siinäkin aikana kerkisi tapahtumaan onnettomuus. Nimittäin se ei ole kauhean huomattava, mutta mun hampaat, tai siis toinen nyt on hammas, niin se on vähän lohjennut. Mä olin mun veljellä, join teetä sohvalla ja hänen koiransa hyppäsi mun syliin silleen, että mä sit kolautin itessä mun Teemukin hampaaseeni, niin toi mun niinku kamerassa vasemmanpuoleinen hammas, niin se on vähän tolleen kulmikkaampi. Joo. Mä en tiedä mitä sanoa. Mä oon koditon ja basically hampaaton. Hyvä clickbaitti. Tässä on mun koti tämän viikon. Mä halusin kuvata tätä mun aikaa, koska mun mielestä siirtymät on tosi mielenkiintoisia. Ja koska siirtymät on niin stressaavia, niin välillä ne jää unholaan. Sen takia mä halusin kuvata tämän viikon, kun mä oon koditon. Oikeesti mä oon mun kaverin Semi sohvalla. Terkkuja Sennille. Ja iso kiitos. Mä halusin kuvata tätä, koska mä jotenkin näin tämän jotenkin dramaattisempana, että mä oon koditon viikon. Mutta oikeesti mä nukun vaan mun hyvän ystävän sohvalla, jonka kanssa mä oon aiemmin ollut kämppis. Joten tää on tuntunut oikeastaan tosi kotoisalta. Ja se on mun mielestä aina kaunis opetus siitä, että maalaa kauhukuvia, että ei hitto, että mulla tulee varmaan olemaan ihan hirveetä ja mun pää varmaan räjähtää. Mut sit välillä kaikki onkin oikeastaan ihan tosi hyvin. Mä oon pyörinyt ympäri Helsinkiä ja tää tuntuu tosi hyvältä tutustua tähän osaan Helsinkiä, koska mä itse asun vähän kauempana. Se on oikeesti tosi mahtavaa huomata, että välillä se stressaa ihan turhaan. Ja yleensä sen huomaakin, kun etukäteen vaan pelkää ja mietiskelee, että miten asiat tulee olemaan ja menemään. Mutta välillä asiat meneekin siis tosi hyvin. Välillä ne menee paremmin kuin mitä on ajatellut. Välillä on vaan hyvä heittäytyä. Ja tällä viikolla myös moni asia tuntuu siltä, että on niin kuin loksahtanut paikoilleen. Mä oon saanut vähän larpattua helsinkiläistä, joka mä en vielä ole identiteetilläni, mutta asuin paikkani mukaan olen kuitenkin helsinkiläinen. Olen saanut leikkiä sillä identiteetillä ja se tuntuu tosi hyvältä.
Tällä viikolla mä oon saanut paljon mielenrauhaa, koska tämä mun muuttoprosessi on siirtymässä kohti loppuaan. Mä oon enää parin päivän päässä siitä, että mä oon muuttamassa mun uuteen asuntoon. Pääsen vihdoin purkamaan kaikki mun tavarat, mikä on... Odotan sitä innolla. Tuntuu hyvältä täällä. Tää sohva on ollut mukava nukkua. Mä oon tässä sohvalla kyllä siis aiemminkin pari aiempaakin yötä nukkunut, kun en ole jaksanut Helsingistä matkata kauas Espooseen, niin oon tähän sohvalle jäänyt nukkumaan. Joten tää on tuttu sohva siinä mielessä, mutta silti tässä on ollut oikeastaan tosi mukava ja kotosa olla. Ehkä osittain tämän videon sanoma on myös se, että pyytäkää apua. Jos te tarvitte apua, niin pyytäkää sitä apua. Ja tämä on siis viesti myös mulle, koska mua jotenkin suomalaisena hävetti se ajatus siitä, että ei hitto, että mä tuun nyt lorvimaan jonkun täällä nurkissa. Että kuinka noloa. Että miksi en ole itsenäinen ja asun jo omassa kodissani, vaan no, mun muuttojärjestelyt on semmosia, että mä nyt tarvitsin jonkun paikan. Se tulee myös tosi yhteisöllinen fiilis, kun nukkuu jonkun sohvalla. Ja oikeasti yhteisöllisyys on mun mielestä iso, siis niinku todella tärkeä osa niinku elämää, elämän hyvinvointia. Se, että sulla on niinku rakkaita ihmisiä ympärillä, jotka on kotoisia, jotka on valmiita auttamaan, jotka myös pyytää apua ja voi vuoron perään turvautua toisiinsa, niin se on ihan äärimmäisen tärkeää. Joo. Ihanaa. Mun mielestä siis tästä videosta ei tullut yhtään semmoinen, mitä mä ajattelin. Mä jotenkin ajattelin, että mä oon ihan stressaantunut ja mä vaan ränttään tälle kameralle joka päivä, että mun ajatukset on ihan täynnä ja mä saan hetken rauhaa ja vaan ihan loppu ja mulla on jotenkin ihan orpo-olo esille. Mutta ei, mulla on nyt semmoinen fiilis, että on mulla oikeasti vähän hassu fiilis siitä, että okei, että missä mä niinku oon. Tai silleen, että mulla ei oo niinku kotia. Mutta mulla on silleen niinku turvallinen fiilis ja se on tärkeintä. Se on tärkeintä. Joten tää viikko on siis ollut tosi kiva. Tulin just Oodista, olin siellä opiskelemassa ystäväni Lumin kanssa. Me vähän tulevia korkeakoulujen ennakkotehtäviä siellä ideoitiin. Ja joo, se oli hauskaa. Ja itse asiassa siellä tuli pari turistia kysymään, tai utelivat, että miten suomalainen kirjasto edes toimii ja vietetäänkö me niinku paljon aikaa siellä ja viettääkö niinku yleensä ihmiset paljon aikaa kirjastoissa tai Oodissa ylipäätään. Niin sittenkin tuli sellainen fiilis, että mahtavaa, että nämä niinku turistit näkee mut paikallisena. Vaikka mulla ei ole sellainen fiilis yhtään, että mä oon niinku paikallinen, mutta huomenna mä oon menossa treffeille koulupäivän jälkeen ja perjantaina mulla on etäkoulupäivä, niin ajattelin, että voisin mennä vaikka uudestaan sinne Oodiin. Oikeesti. Turvautukaa ystäviin, pyytäkää apua. Te ette ole riesoja. Minä en ole riesa, jos minä pyydän apua. Jotenkin voimaannuttavaa. Joo. Mutta nyt mä muutan tuonne sohvan sängykseni ja menen nukkumaan.
aikakapsuleita mun elämästä, että mä voin vanhana mummona palata niihin ja mietiskellä. Tuommoisia ajatuksia mulla oli, kun mä olin muuttamassa Helsinkiin tai mihin ikinä. Mä tykkään tosi paljon niin kuin asettaa sellaisia tiettyjä aikakausia mun niin kuin elämässä. Ja mulla on nyt jo semmoinen fiilis, vaikka siitä on vain pari viikkoa, kun mä oon ollut Espoossa, niin musta tuntuu, että, että siitä on jo iäisyys. Mä en ole koskaan enää palaamassa Espooseen. Se on niin kuin menneisyyttä.